Siinä. Jouluja mummo. Se oli paras joululahja ikinä. Tai ainakin niin mulle sanottiin. Alo? Onko Hermo Heikki? Joo. Se on perkele tuulosottovirasto kun soittaa. Mulla on vähän kiire tässä. No kyllä pitää kiirettä mullakin, nimittäin sun velkojes takia. Mitä helvettiä? No sitä helvettiä, että mä en aio antaa sulle armoa. Heikki, kun mä löydän sut, niin mä aion repiä joka ikisen euron mitä sä oot velkaa suoraan sun... Heikki, haloo? Haloo, Heikki? Nyt Heikki, mä tuun hoitelee sut. Kuuntele. Jos me voitais sopia tää jotenkin. Kohta on joulut. Sä voit ottaa mun auton tai jotain vaikka. Ihan sama. Heikki, saanko esitellä ystäväni Fabio? Ciao. Moro. Oi. Hermo Heikki. Vastas mun tiedät, voidaan sopia tää kyllä jotenkin. En! Sulla on ulosotossa enemmän kuin kellään muulla koskaan. Sä nyt jouluna vois päästä. Kerran vuodessa. Joulu? No joulu, tietenkin. Sittenhän me voidaan unohtaa koko juttua. Ei varmaan. Nyt sano nyt mitä sä haluat. Homma mulle lahja! Homma mulle paras joululahja ikinä. Selvä. Mä kuulin, että semmosen saa tästä läheltä. Ja se hankit sen mulle. Kai mä sitten lähden hakeen sitten tästä. Hei, sä oot täällä panttivankina. Kuka sen sun lahja sitten hakee? Jaha. Pasi. Marie. Tää äijä. Jaa. Onko Sirpa ollut? Joo. Mulla on vähän kiireellistä asiaa sulle, että... Sä muistat silloin pari viikkoa sitten, kun mä tarjosin sen kebabon sulle, niin... Sä voisit korvata sen sillä, että mä annan sulle yhden osoitteen, niin käyt siellä hakeen sitten semmosen kirjekuoreen ja... Tälleen. Jaha. Onko täällä ketään? Hei! Minä olenkin odottanut sinua. Jaa, no kiva. Onko sulla se kirjekuori? Heikki käski hakea se sulta. Kirjekuori. Minulla on kuule sinulle paras joululahja ikinä. Okei. Mutta joka tapauksessa, saisinko mä sen nyt? Joo, mutta eihän sitä ihan noin vaan anneta. Tää, miksei? No koska paras joululahja ikinä on... rakkaus. Tää? No ei vai se on Pleikkari 4. Pleikkar? No ei se oo sekään. Oikeasti paras joululahja ikinä on tämä. Se on lahjakortti, mikä oikeuttaa ilmaisen minkä vaan, missä vaan, milloin vaan. Oikeesti? Jep. Aveselta tällä ei saa lounasta, niillä on omat systeemit. Mutta viinapullon tällä voi hakea Alkosta tai vaikka maksaa parkkisakon. Oikeesti? Oikeesti. No, saisinko mä sen? No saisinko mä ton? Ai niin tää reppu. Mitä siellä edes on?
Heikki käski antaa sen. Jaa, no siellä on vaan pikkusumma, siellä on 5 miljoonaa euroa. Aha. Ja toivotaan sitten, että täällä ei ole mitään monopolirahaa. Joo, ei ne kai mitään feikkiseteleitä ole. Joo. Onko tää joku vitsi? Pidättekö te meitä ihan... Ei jumalauta. On se! Kaiken tämän jälkeen perkelettä päästi mut vapaaksi. Sillä lahjakortilla mä sain maksettua mun velppoja. Mä sain sitten pöllyttää sitten mummolle ihan oikein joululahjan. Kiitos. Kiitos. Mulla ei vielä ollutkaan tätä. Tää on aika hyvä peli. Niin on. Onks vaan muuten mulle lahja?